Mitä sä haluaisit golfilta? Lähdetään tästä swingistä nyt niinku liikenteeseen. Just noin kierryt sinne päin. Hyvä? Tonne noin, yes. Tossahan oli aivan järjetön ristiriita äsken. Mikä? Missä? Sä puhuit semmosista, mitkä proon pitää osata. Kato. Jumalauta hei. Onko ihan ok, että toi opettaa tuolle keinoin lyödä palloa sillä, että meillä tulee kiire tuolla kentällä? Musta tuntuu, että tää oli virhe. Tervetuloa uuden videosarjan pariin, jossa Markus Ervasti pyrkii luomaan meistä muista dikkereistä parempia golfareita. Moi, mä oon Jussi ja mä oon golf-addikti. Mä harjoittelen paljon. Vaimo sanoi, että mä asun golfkentällä, eikä se ole väärässä. Mä yksiltä laskin, että mä oon viimeisen 18 vuoden aikana lyönyt sen 200 000 rangepalloa. Osa varmaan hukkaa pysyvästi, eli se on semmoinen 250 koria vuodessa. Enkä mä opi mitään. Mä luulen joka ilta kräkänneeni sen golfin ja sitten kun mä menen pelaamaan, siitä ei tule mitään. Mun väyläosumat 18 vuodelta on 32%. Greeniosumat jotain 20. Mä tarvin apua. No niin Jussi, Niin. jännittääkö? Jännittää. Ja sitten taas ei, koska on niin fiiliksissä siitä, että mä voisin vihdoin saada apua. No just näin. Mä oon nyt tässä kattonut muutaman vuoden ja rakastan sun golfin intohimoa. Niin kuin tuossa jo kerroitkin, että oikeasti niin kuin aikaa ei ole sulla ongelma. Eli sä oot valmis uhraamaan aikaa golfiin ja haluat sitä käyttää. Koskaanhan me ei olla varmasti tyytyväisiä, koska sittenhän tää koko homma loppuisi. Mutta se, että mitä sä haluaisit golfilta? No mä haluaisin siis, että se lyönti olisi johdonmukainen. Että mä about tietäisin sen jo lyödessä, että se on joko sektorilla tai se vähän missaa. Ja jos se missaa, niin mihin se missaa. Joo. Koska niin kuin vaikka Viron videosta sä näit, niin mä lyön yhdenlaista ja sitten mennään ja aletaan lyömään. Niin korjaus ja näin. Ja se on joka puolella sitä. Että se väylä osuminen on jotenkin niinku semmoinen kirottu, että siihen ei vaan voi osua välillä. Saatko sä sen tyydytyksen siitä, että sä löisit koko ajan toistettavasti vai siitä, että sä teet sen mahdollisimman hyvän tuloksen? Kumpi sulla on isompi juttu? Totta kai se on se eka askel, että se olisi johdonmukainen. Näin mä oon sen päässäni rakentanut. Joo. Ja sitten seuraava olisi se, että alettaisiin tekemään sitten tulosta, että se tasoitus on sahannut siinä 9 ja 12 välissä ja rehellisesti se on 12 plus on se todellisuus, niin kuin nähdään noista otteista. Mä haluaisin se sinne alle 10. Se 8 olisi mulla semmoinen aika mahtava tavoite. Okei, eli se tavoite on se, että sä saisit sen händärin tiputettua sinne alemmas. Ja täältä kameran takaa, jos saan sanoa, niin tämmöisen sivuhuomion, niin kyllähän sitten taas kun me ollaan pelaamassa, niin kyllä sulle on tosi tärkeää se tulos. Se niin kuin liian monta kertaa menee liian aikaisin se, että sä mietit, että vittu tulos meni ja sit sä oot ihan huurussa. Niin kuin, ei, mutta sitä on ihan fakta. Et niin kuin, tavallaan just tuo, että kyllä se tulos on sulle tärkeää. On 20 vuotta tässä on kuitenkin tehty ja sitten kun se tulos menee, niin onkaan siinä vähän huurussa se 200 000 harjoituslyönnin jälkeen. Nythän me tullaan sitten tällaisiin juttuihin. Me ollaan nyt on talvi, nyt on maaliskuu kohta koittamassa, ulkona jäätävä lumipyry. Meillä on mahtavat Trackman-laitteet nykyään käytössä, niin me pystytään kehittämään sitä sun lyöntitekniikkaa ja pystytään siihen niin kuin nyt talviaikana keskittyyn. Mutta kyllähän fakta on se, että sä sitä tulosta kuitenkin enemmän parantasit sitten, kun me aletaan treenaamaan sitä sun lähipeliä ja metsipeliä. Sieltä niitä lyöntejä faktuaalisesti aina on eniten kuitenkin saatavilla. Että se tavallaan, jos sä lyöt huonon drivin, mutta sulla se lähipeli on sitä, mitä se kuuluisi olla, niin sä pystyt silti pitämään sitä tulosta yllä. Mutta tänään nyt lähdetään liikkeelle siitä, että mä haluan nähdä, että mikä tää sun lyöntitilanne on. Oonhan mä nähnyt niitä paljon, mutta nyt perehdytään siihen vähän syvemmin. Ja pyritään siihen, että löydettäisiin sulle sellaiset omat tavoitteet niin kuin tämän swingin osalta, koska sä käyt päivittäin harjoittelemassa, niin katsotaan ihan numeroiden valossa, että mitä se tarkoittaa. Mutta niin kuin sä sanoit vielä tuossa, että sä oot lyönyt sen 200 000 palloa noin pyöreästi. Semmoinen hyvä vinkki kaikille, niin semmoinen hyvä treenisuhde olisi 80% lähipeliä ja 20% pitkää lyöntiä. Mä veikkaan, että sulla on ollut ehkä pikkusen toisinpäin. No se on just toisinpäin ollut, mutta siis kyllä mä vietän paljon aikaa myös sillä lähipelialueella ja se on käsittämätöntä, että se on siellä tosi helppoa ja sitten siirrytään kentälle ja se tuntuu, että se on aina erilainen maku, vaikka mä yritän aina hakea niitä, että tämmöisistä, että harjoittele niin kuin pelaat, niin mä laitan niihin epämääräisiin turpeen viereen ja turpeen taakse ja sieltä mä rennosti onnistun, sitten mä tuun kentälle ja se on niin. Joo. No mut hyvä. Lähdetään nyt kuitenkin liikkeelle siitä, että sulla on nyt rauta 8, eikö vaan? Itse asiassa 7. 7, sulla on rauta 7. Hyvä.
Ja vetele ihan omaan tahtiin. Noniin. Ja mä vähän katselen miltä se näyttää ja otetaan pari videota tossa noin. Ja Yes. lähdetään tästä swingistä nyt niinku liikenteeseen. Noniin. Jep. Paljon sä jos sulla olisi kentällä, paljon pitäisi olla mittaa, että sä löysit rauta seiskalla? 150-160 olisi Joo. se. Eli 150 niinku Niin, että se, ilmalento on niin. sulle semmonen. Joo. Niin. 145 carrykin on ihan fine. Joo. No tossa on aika lailla semmonen, mutta Tää oli vähän hyvä karkas vaan. Joo. Koko ajan puski samaan paikkaan. Mm-hmm. Se on ihan hyvä, että ne menee samaan paikkaan. Joo. Joo. Hyvä. Aika järkyttävästi oikealle. Laita vielä semmonen 4-5 vetoa. Noniin. Olisiko nyt jo? No sit se on vähän niinku kainalossa. No, on se 2 metriä kainalossa. Ihan piikki suora vetit. Vähän Oliko tää sun mielestä? Otapas Eikö se lähti tavallaan niinku mä löin sen... Se ideaali olisi se, että mä löysin sitä droota koko ajan. Sitä mä oon niinku halunnut. Miksi? Mä rakastan sitä, millä se näyttää. Välikysymys tähän näin. Hyväile sitä sun feidiä. Kun sä lyöt feidiä, älä pakota uutta lyöntiä, kun kroppa lyö feidiä. Ei. Mut nyt Jussi, Joo. sä haluat lyödä droota. Niin. Se on ihan fine, mutta kerro nyt mulle, että miksi sä haluat välttämättä lyödä droota? No se lentää pitemmän. Okei, no miten se vaikuttaa siihen sun, mitä sä just kerroit mulle, No että sä ei haluaisit, miten. että sun tasoitus tippuu. No, siis tavallaan niinku mä Niin millä, haluan millä tavalla se vaikuttaa se draw-kierteen, tai se lentää pidemmälle se draw-kierre, että jos sä lyöt tuolla pienellä feidillä 147 metriä kärjä, sillä drawlla 153 metriä, niin millä tavalla se vaikuttaa siihen sun tavoitteeseen? Mä haluan osata kaikki lyönnit tavallaan. Se siinä on se. Mä haluan osata silloin, kun mulla on se tilanne, että mun on pakko kiertää se puu. Joo, mutta sehän on eri juttu. On. Elikkä Mutta mä se on haluan, että mulla on se työkalupakissa se droogi ja mä en ole sitä oppinut niinku hallitsemaan, että se olisi hallussa sillä, että mä voisin sanoa tästä, että 8 metrin kaarto, että se lähtee tuonne oikealle ja tulee siihen linjaan. Joo, mutta siis halusitko sä tämän äsken nimenomaan lyödä nyt sen erikoislyönnin, että sä kierrät sen puun? Siis ei, mä halusin, että se lähtee... Sori kun mä tartun tähän kiinni, mutta nyt Joo. ennen kuin me jatketaan, niin meidän täytyy käydä tämmöinen keskustelu, että mitä me nyt oikeasti halutaan. Niin. Että halutaanko me tiputtaa sitä tasoitusta vai halutaanko me lyödä erilaisia lyöntejä? Halutaan tiputtaa tasoitusta, No niin, se on se sitten ultima. selkeä, Joo. hyvä. Menee riiteliksi. Tätä on oikeasti mahtavaa kuunnella, kun on niinku... Tekis mieli vaan huudella täältä perään. Toi voisi olla hyvä. Olisiko toi semmonen... Vasemmalle. Ei. Tästä tulee pitkä reissu. Sulla meni usko 5 minuutissa. Ei kun meillä on selvä, että meidän pitää siis keskustella. Joo. Koska me ei voida lähteä tekemään yhdessä tätä projektia, jos se Niin. meidän tavallaan, niin kuin, me ei mennä tavallaan niin kuin Näkymä ei oo näkymä sama, ei ole niin. sama. Niin sen takia mä yritän tässä koko ajan selvittää, että mitä sä oikeasti ajattelet. Kyllä. Loistava, hei. Ihan kohdallaan. Ihan jäätävä Näin. swingi. Olitko sä tähän tyytyväinen vai? Oli. Se ei lähtenyt oikealle. Se oli täysin Sillai- suora. Niin. Eikö se ole silloin kuulemma virhelyönti, jos on täysin suora? Joo. Mennään No. kohta tähän swingiin. Tunnit sieltä. Yes. Okei. Laita vielä 2. Yes. Ja taas vasemmalle. Järkyttävä. Paljonko siellä on se? No ei sillä ole väliä. Paljon. Missattiin green. Miksi mä vedän vasemmalle? Onko tää siis vasemmalle lähtevä sulle niinku yleinen missi? Nyt näyttäisi olevan. Mutta jos sä mietit, kun sä Ja lyöt... se on enemmän oikealle se karkailee. Se semmonen voimaton räkäslaissi. Joo. Vitsi mitä hyvä sana. Kaikki ymmärtää mikä on voimaton räkäslaissi. Joo, se semmonen, joka niinku vaan... Nythän oli taas aivan niinku täydellinen veto tähän. Joo. Joo, Naurataan vähän aikaa ja aloitetaan sitten. Niin. Mut painota sitä, koska tossahan oli aivan järjetön ristiriita äsken. Niin oli, Aivan ihan siis sairas. täysin järjetön. Semmonen Mikä? niinku, että... Missä? No siinä, että sä rupesit niinku, että mun pitää osata.
sä et, niinku, tavallaan sä puhuit just semmosista, sori jos mä nyt, tää voidaan leikkaa pois, mutta sä puhuit semmosista, mitkä proon pitää osata. Niinku, että mä osaan kaikki lyönnit. Niinku, et vittu, Kukaan ei osaa kaikkia lyöntejä. Niin, siis sä puhuit niinku aivan jostain järjettömyydestä. Ihan oikeesti. Eli siis on liian kovat tavoitteet. Niin, siis tavallaan niinku se, että sä... Eikö siis pointti on se, että ja mä luulen, että me ollaan nyt, siis tässä me ollaan nyt siinä ytimessä, että minkä takia se sun tulostaso heittelee. On se, että sulla ei ole semmoista tavallaan, niin kuin, että sä ehkä keskityt nyt sellaisiin asioihin, millä ei ole sen sun tuloksenteon kannalta niin kuin mitään merkitystä. Se keskityt, ja mä huomaan, kun me ollaan käyty pelaan simulaattorissa, vaikka sä lyöt keskelle väylää pallon, ja se osuu pikkusen huonosti, niin sä tuskailet sitä, että no se ei ollut semmoinen kuin mä olisin halunnut. Ja kun sillä ei sen tuloksenteon kannalta ole paskankaan merkitystä. Joku viisas sanoo aina joskus, että golf is a game of errors. Eli kun virheitä tehdään joka tapauksessa, niin ne pitää olla mahdollisimman hyviä ne virheet. Hyvä lyönti on kaikilla meillä hyvä. Tässä on täydellinen esimerkki nyt tuolla taululla. Rauta 7, 150 metriä käri, aivan luotisuora pallo, mutta sitten tässä tulee välillä näitä oikealle ja vasemmalle lähteviä. Ja siihen meidän pitäisi puuttua, että ne on parempia. Se, että sä osut välillä huonosti, se on täysin normaalia. Maailman parhaat pelaatkin osuu huonosti, mutta se pallo lentää suoraan, eikö niin? Niin niistä ei pidä olla tuskissaan, vaan kannattaa olla onnellinen siitä, että pallo on väylällä. Avauslyönnin merkitys tai tarkoitus on siirtää pallo peliin. Joo, päästä peliin. Juuri näin. Silloin me puhutaan tuloksen tekemisestä. Joo. Se on se, mitä meidän pitäisi tavoitella, jos me halutaan se händäri saada tippumaan. Sitten me voidaan rakentaa susta semmoinen niin kuin range-mies, joka osaa lyödä kaikkia pelejä, mutta se ei tarkoita, että sä pelaat yhtä ainutta lyöntiä parempaa tulosta. Meillä on speculation man. Meillä on range man. Meillä on kaikki miehet kohtaa. Jumalation. Ja kaikilla on vielä eri väritkin. Joo. Mutta me ollaan nyt sellaisessa tilanteessa, että siis sun swingi teknisesti sä lyöt aika hyvin tällä hetkellä. Ja jos sä nyt tässä, kun sä rupeasit vetämään tuota sarjatulta ja sä reagoit joka ikiseen tekemiseen, niin koitetaanpa nyt, että me lyödään semmoinen 10 pallon sarja siten, että sä keskityt. Itse asiassa tehdäänpä näin. Pannaan tää täältä nyt pois. Me ei katsota yhtään numeroa. Otetaan sulle tänne kohde. Eihän se haittaa Jussi, että mä oon nyt rehellinen. Ei. Pitää olla. Siis ihan oikeesti. Tää koko meidän kanavan idea on ollut siinä, että ollaan rehellisiä. Niin. Tää on ihan hyvä, että mullekin kerrotaan se niin kuin päin näköä, että no, tiedätkö, sä oot täysin väärässä. Koska kun mä rakastan sitä sun intohimoa ja mä haluan auttaa sua, eikö niin? Nythän mä oon sua auttamassa täällä, niin nyt me pistetään sut vaan niin kuin tavallaan, ne sun raiteet menee nyt näin, niin me pistetään sut yhdelle kiskolle ja sitten me lähdetään menee sitä pitkin. Niin me päästään eteenpäin. Kuulostaa hyvältä. Noniin. Siellä on 155 metriä. Noniin. Ja sä oot nyt kentällä ja sit sä lyöt sen ajatuksella sinne lipulle sen pallon. Olitko tyytyväinen? No joo, on. Ei ollut tyytyväinen. No se lähti. No. Tossa on paaripaikka, jos oli nyt. Eikö birdie-paikka? No niin. Mä ajattelin, että tää on parvitonen ja se kolmas. Anteeksi. Mentiin niin kauas. Sä löit 155 metristä pallon 7 metriin, niin se on äärimmäisen hyvä birdie-paikka. Golfissa käytetään sellaista niin kuin, ihan siis niin kuin tuolla maailman huipulla sellaista onnistuneen lyönnin niin kuin mittaria, että jos se pallo on 5% siitä sun 5% säteellä ja sä lyöt 105-7 metriä, niin se on alle 5% ja sä olit ehkä tyytyväinen. Joo, oon tyytyväinen. Niin, mutta mistä se tuli se? Se ei lähtenyt semmoisen kuin mä halusin. Eli miten se olisi pitänyt lähteä? Tosta noin ja tippaa tuohon ja tippaa taas. Tää oli täysin luoti suora lyönti. No joo, kyllä. Eikö sekin ole ihan hyvä? Kyllä. On. Keskity. Juu. Jep. Katsotaan miten sen käy. Päästään hiekalla. Hyvä. Joo. Laita vaan. Joo. Muutitko sä jotain? En. Siis kyllä ajatus koitti olla sama, että sä tuut. Ne ajatukset on, että mä tulisin täältä ja... Joo. Otas vielä. Juu. Hyvä. No niin, kato nyt kun meillä on toi kohde. Meidän ei kannata sunkaan katsoa noita numeroita tässä vaiheessa.
vaan meidän pitää keskittyä vaan siihen, että sä lyöt kohteeseen. Joo. Koska muuten, jos sä näet noita lukemia, niin sä selvästi reagoit niin kuin koko ajan kaikkeen ja sä muutat asioita. Kyllä. Ensimmäisen ja viimeisen ja niiden kahden välissä olevan lyönnin ero oli ne kaksi, mitkä epäonnistu. Joo. Sun hyvä alkuasento, hyvä kierto taakse ja sen jälkeen kun sä lähdit tulee sieltä alaspäin, niin niissä kahdessa huonossa se sun liike jäi kesken. Eli tavallaan sä vähän käsillä survasit tuolta noin päin, kun muista, että sun pitää täältä lantiosta ja täältä vasemmalta puolelta kiertyä kunnolla siitä pallosta läpi. Eli kierryt aina kunnolla sinne loppuasentoon. Joo. Okay. Korostettiin, kun vähän kiertoa. Ei, kierto oli hyvä. Joo. Kädet rennoksi vaan. Joo. Hyvä. Taisi tulla vähän tulisempi. Joo. Joo. Hyvä, nyt mä voin ottaa videon. Tää rauhoittuu tää tilanne. Mä liikaa keskity siihen kiertoon. Niin Joo, se ei tule luonnosta. Niin kuin, joo. Keskity vaan siihen. Käy nyt kunnolla läpi sitä osumasta. Oikein, tää oli oikein hyvä. No niin, kato nyt. Loistava. Mä ajattelen näin, että golfswingi perustuu 3 asiaan. Tasapainoiseen otteeseen, tasapainoiseen alkuasentoon ja kiertoliikkeeseen. Ja jos joku näistä prakaa, se ote on liian heikko tai liian vahva, niin silloin sun alkuasento ei ole tasapainoinen. Jos ote on liian heikko, niin se painaa sun oikeita olkapäätä tonne noin päin, jolloin sä joudut kompensoimaan ja kiertää itseäsi täältä vinoa ja sä et ole tasapainossa. Tai jos se on liian vahva, niin taas sama homma. Ja jos et sä oot tasapainossa asennon ja otteen puolesta, niin sä et pysty tekemään puhdasta kiertoliikettä. Ja nämä 3 asiaa, niitä me tullaan aina vaalimaan. Ja nyt me aletaan saamaan tästä niin kuin dataa, kun tämä tilanne rauhoittui. Eli nyt kun sä kierryit hyvin pallosta läpi, niin sä aloitkin vuotaa vähän tonne oikealle noita lyöntejä. Ja nyt otappa sun alkuasento siihen. Ja nyt jos tuut Juho kattoon tänne vähän lähemmäs, ota vaan sun oma ote. Niin Jussilla on aika heikko tää oikean käden ote. Eli se on niinku reilusti täällä päällä. Ja silloin kun oikean käden ote on heikko, niin kun sä annat sen mailan vapautua luonnollisesti, niin se helposti aukeaa pikkusen auki. Eli mä vahventasin aavistuksen sun vasemman käden otettakin, noin päin. Ja sit oikean käden otetta sillä tavalla, että sun tapauksessa, jos mä piirtäisin tohon V-kirjaimen näin, niin sais osoittaa tonne sun oikeaan olkapäähän. Hyvä? Se otteen muuttaminen tuntuu ihan hirveältä. Mutta lyöppä siitä ja nyt keskityt vaan sen jälkeen siihen, että sama taaksevienti ja kunnolla kierryt sit osumasta läpi. Näin. Olitko tyytyväinen? Joo, kyllä. Siis et ollut ihan, mikä sua häiri? Siis se oli tosi hyvä. Se ei nyt vaan kuulosta enää aidolta, koska olin. Sehän lähti ihan targettiin. Se oli ihan täydellinen veto. Ei siinä ollut mitään sama homma, mä vaalin sitä sun grippiä, joo. että se on kohdallaan. Eli kato, että tää on muutenkin gripin muuttaminen tuntuu aina pahalta, mutta me ei voida näissä antaa niinku periksi. Noin, hyvä. Ja sit sä keskityt vaan siihen kiertoon. Loistava. Ota mä katon sen vasemman käden vielä uudestaan. Ota sun alkuasento siihen. Joo, toi menee jo vähän yli tosta. Eli noin. Sä näet tuolta 2 rystystä ja tosta V tonne noin. Ja sitten tää siihen samaan synkkaan. Jep. Yes. Hyvä. Ja sit vaan kierryt kunnolla läpi pallosta. Tuntuuko se otteen muuttaminen niinku vaikeaa? Se on erilainen, että siinä on nyt niinku rakentaminen, että mä saan sen niinku... Joo, siinä menee yleensä semmoinen 3-40 vetoa, niin ote alkaa tuntua niinku normaalimmalta. Hyvä, nyt on hyvä, yes. Aivan. Se tuli helposti läpi. Ihan helvetin hyvä. Ja osumasta tulee painavempi, eikö? Joo. Siinä menee yleensä semmoinen 3-40 viikkoa, kun toi suurin piirtein istuu sit kohdalla. Ihan loistava. Oli. Ihan loistava. Toi osuma kuulosti oikeasti ihan törkeen paljon paremmalta, mitä ne aiemmat osumat, kun se grippi muutettiin. Joo, koska silloin lavasta tulee vähän vahvemmin. Joo, ja nyt se oli korkeampi ja se asettu, kun me ollaan nähty näitä, että se on niinku matala ja laaseri, että se menee riittävän matkan, mutta sen jälkeen se sitten juoksee vielä 20, eli yli tilanteen. Kyllä, yli just näin. Mutta siis otas vielä, mä katon sen otteen. Joo, hyvä. Ja sitten vaan pitää pystyä kiertyyn pallossa kunnolla läpi. Hyvä. Hyvä Jussi. Herra mun jevels. Eli tällä hetkellä, mä sanoin tuossa
alkujuonnossa, että lähipeliharjoittelu 80%, swingiharjoittelu noin 20%, että se olisi semmoinen niin kuin hyvä suhde. Joo. Talvella väkisinkin tulee trackmanien kanssa enemmän niin kuin lyötyä näitä lyöntejä. Mutta nyt jos mä katson tota sun liikettä, sä seisot tasapainossa, sulla on tosi hyvä kierto, eli siis sä kierryt näkee, että sä oot treenannut sitä kahvakuulajuttua. Se oikeasti kroppa toimii hyvin. Lantio kiertyy, hartiat kiertyy hyvin taakse, ei ole näkyvissä semmoista, että sä vaan nostasit käsillä, mikä on keski-ikäisillä aika yleistä. Että täällä ei ole liikkuvuutta ja nämä ei ole aktiiviset nämä niin kuin keskivartalon lihakset, niin sit nostellaan vähän käsillä ja tullaan ulkoilta sisään ihan helvetisti. Sulla se toimii hyvin, mutta se vaan, että nyt se on pikkusen niin kuin jäänyt kanittaan tuohon niin osuma hetkeen ja sitten se tulee semmoinen pieni flippi näin päin. Keskityt vaan siihen, että sä käännyt, liike jatkuu täältä lantiosta koko ajan. Ja se nyt vaatii ton, että se ote vähän vahvistetaan, koska muuten se lapa sillä sun heikolla otteella jää auki. Mahtavaa. Otas vielä. Noniin. Voitaisiin lyödä pari driveakin sitten. Sektorilainen. Ote. Tarkkana senkaan, et anna siitä enää ikinä periksi. Joo. Hyvä. Ja sitten annat mennä. Kato. Jumalauta, hei. Herran jestas. Herran jestas. Joo, oikeesti aika lähellä reikää. 30 Pystyisikö sä olemaan tyytyväinen tohon, vaikka se ei ollut draw? Onko ihan ok, että tuo opettaa tuolle keinoin lyödä palloa sillä, että meillä tulee kiire tuolla kentällä? Musta tuntuu, että tää oli virhe. Mikä mappi nyt kun selkeästi Jussi on saanut aha-elämyksen, mun tulkinnan mukaan Jussi on nyt saanut aha-elämyksen, tuon grippiin vahvistettiin, niin mitkä askeleet on tästä eteenpäin nyt, kun Jussi rupeaa harjoittelemaan uudelleen tällä uudella gripillä, niin mitä hänen täytyy tehdä tästä eteenpäin? No siis, niin kuin sanoin, että tällä hetkellä asiat on niin kuin hyvin, eli keho liikkuu hyvin ja tavallaan toi ote on tietenkin semmoinen, että se tosi helposti lähtee niin kuin siirtymään takaisin sinne, niin kuin, missä sä oot pitkään ollut. Sen kanssa pitää olla tosi huolellinen ja sitten vaan muistuttaa, että sä käännyt läpi. Tässä ei ole tämän vaikeammista asioista kysymystä. Tällainen mä niin kuin tämän halun aatella, että nämä perusasiat, ote, tasapaino, kierto, kun ne meillä on kunnossa, niin silloin ei tarvitse kompensoida yhtään mitään. Ja niistä täytyy vaan pitää huoli. Mutta se, mihin Jussin pitää keskittyä, koska mä tiedän, että se harjoittelee tosi paljon, on se, että ei ala sekoilee. Koska tässä on niinku tämä kiivas alkukeskustelu, me jatketaan tätä vielä. Ja se on hyvä, että se on rehellinen. Ja nyt kun me puhutaan tässä, me halutaan tämän videosarjan niinku puitteissa, että pelaajat kehittyy, niin kyllä me Jussin kohdalla tullaan keskittyä enemmän siihen, että siihen harjoitteluun tulee jotain järkeä. Ja sä et reagoi kaikkiin huonoihin lyönteihin ja näin. Eli se mindsetti pitää saada vaan kohdalle, että me pelataan tulosta. Eikä me pelata että miltä se kaikkia maailman... Niin, nimenomaan. Mutta siis, jos se olisi se sun tavoite, niin sitten. Mutta mä en usko, että se on. Ei se ole. Joo. Haluatko lyödä pari drivea? No voihan me. Noniin. Se pelottaa, mutta lyödään. Ja sama homma, sä keskityt siihen, että sä kierryt nyt sitä pallosta. Sä kierryt taakse isosti ja kierryt myöskin sitten kovaa sitä pallosta läpi. Joo, selvä. Joo. Mentiin yli 100. Ei voi sanoa Juha, että on menty alla. Jussihan on lyönyt hirveätä vauhtia. Ote. Jep. Ja pakko kiertyä pallosta läpi. Yes. Iso taakse, niin sitten tulee peilikuva toisenkin suuntaan. Vähän lapa auki. Joo. All right. Joo. Titta här. Yes. Näetkö sä siitä? Näin. Noin. Elikkä drivehan on niinku poikkeaa kaikista muista mailoista. Eli tää on ainut maila, kun me lyödään korkean tiin päältä, millä olisi hyvä tämmöisen harrastajapelaajan tulla niinku alhaalta ylöspäin. Tuolla tourilla ne jätkät tulee ylhäältä alaspäin, sillä haetaan kontrollia, mutta jotta me saataisiin niinku sinne se maksimimitta aikaiseksi, spinnejä vähän vähemmälle, niin nyt sulla tässä lähtee tässä taakseviennissä, niin toi maila karkaa vähän tonne selän taakse. Ja tarkoittaa sitä, että nyt kun sä lähdet tulee sieltä alaspäin, niin ei sulla ole oikein muuta keinoa kuin lähteä tuolta vähän niin kuin ulos. Ja sen takia tuonne kun me katsotaan, niin se tulee tuon 4-5 astetta ulkoa. Siis 4-5 astetta ei ole liikaa, mutta sun tapauksessa niin me haluttaisiin, että sä saattaisit päästä jopa niin kuin asteen sisältä tai lähempää nollaa, niin noi oikealle lähtevät jäisi sieltä sitten veke. Eli katsotaan suunnanmuutosta vähän. Eli ota sun alkuasento siihen.
ja tee sun taaksevienti ylös. Pysäytä sinne ylös. Yes. Eli nyt driveissa, kun sä saat kääntyä tänne pallon taakse, niin tää rintalasta saa kiertyä tänne oikean jalan sisäsyrjän päälle. Eli pää saa liikkua nyt taaksepäin. Ja nyt sä oot pallon takana. Joo. Ja sieltä kun sä lähdet, niin et lähde täältä hartiasta työntään tonne, vaan sä lähdet täältä, annat sen mailan tipahtaa tonne alas, noin päin. Ja sitten sä sieltä vaan kierryt läpi ja annat sen mailan heilahtaa. Mutta se vaatii sen, että sä kierryt siinä taakseviennissä sinne niinku reilumisen oikean jalan sisäsyrjän päälle. Muista se ote? Joo. Miltä näyttää? Joo. Noniin, nyt. Jes, hyvä. Kunnon kierto sinne oikealle ja sitten annat mennä. Eikö se ole oikeasti pallo? Se meni about tosta. About 40 senttiä. Tuu vähän lähemmäs. Joo. About 40 senttiä pallosta. Hyvä. Jes, sieltä. Kato. Vähän lapa auki vielä, onko? 2,4 ulkoota, no niin, parempi. Tuo suunnanmuutos, se on aikamoinen. Joo, no se on siis tässä meillä on niinku jonkun verran työstämistä, mutta nyt tuolla tuo ätäkki oli plus 3,8, eli se on niinku se on sillä alueella, missä se pitää olla. Eli enemmän sinne oikean jalan päälle kierryt. Joo. Muista se ote. Joo, katsotaan, että se olisi. Hyvä. 104,8. Jussille on aika hyvä fade. 246. Pystyisikö se lyömään driverilla fadeä? Pystyisi, kunhan Sitähän se tuolla olisi torillakin lyödään. Tää oli ihan loistava. Joo. 3,8 alhaalta ylöspäin. Spin lofti, ehkä nyt ei tarvitse käydä sen tarkemmin mitä se tarkoittaa, mutta ihan siellä missä se kuuluu olla, jolloin spinnit pysyy alhaalla. Tämä oli teknisesti nyt niinku todella hyvä veto. Wow. Kärritkin 2,22. Että... 2,46 total. Eli muista Jussi ote, sit sä kierryt sen oikean jalan päälle reilusti ja pysyt siellä takana. Club speed ei Jussi ollut ihan 100. Näkää turvat kiinni nyt. Kato, sain paketin sekas. Ota yksi vielä. Sieltä heti. Palas moottoriliikennettä ja takas moottoritielle. Tää on kyllä sellaista sekoilua. Että... Taas sä reagoit siihen, mitä ne sanoo sulle. Nyt keskity siihen omaan tekemiseen. Käännyt sinne oikean jalan sisäsyrjän päälle. Joo. Vetääköhän 100. Hyvä. Ja hirvittävän hyvä lyönti. Ei ollutkaan. Ei, se vähän karkas lapaa jäi. Ei ollut. Tota ei saa laittaa videolle lyöntiin. Noniin, yksi vielä. Yksi vielä. Tee kerran se taaksevienti. Joo. Just noin kierryt sinne päin. Hyvä, noin ja sieltä kun sä et lähde tonne, muuten tullaan ulkoota. Tonne, no yes. Hyvä. Tuliko vähän tippahousuun? 147. Hyvä. No mut hei. Hyvä. Summa summarum. Tästä me lähdetään nyt liikkeelle. Kyllä. Ote, siis ihan nyt swingimekaanisia juttuja. Ote vähän vahvemmaksi. Lyö paljon rautoja, lyö lyhkäisillä raudoilla, lyö vetsejä ja jonkun verran keskirautojakin. Haet vaan sitä liikettä, että se ei se sun lantiosta se kierto jää kesken, koska sit sulla lähtee kassit täältä eteenpäin ja sieltä tulee sit kaiken näköistä, kun tonne mailaan tulee niin kuin flippi näin. Kyllä. Eli keskityt siihen, että sä käännyt kunnolla sieltä läpi. Juu. Driverissa, jos sä lyöt driveja tai kun lyöt, niin jumppaa sitä, että sä alat pääseen siinä taakseviennissä paremmin sen pallon taakse. Että sä oot vähän ollut siinä niin kuin pallon päällä, jolloin se maila tulee helposti ylhäältä alaspäin. Just näin, ja se on ollut se ongelma, että se on lähtenyt koko ajan, se attack angle on ollut miinuksella. 4. Toi näyttää hyvältä. Mähän nyt lähden parin viikon päästä sinne reissuun kuukaudeksi, mutta sattumalta löysin eilen katkenneen mailla, josta on varsi mennyt tuosta poikki, niin mä voin ottaa sen mukaan ja hypistellä sitä huoneessa, sitä grippiä. No niin, se on loistava. Nee. Mut hei, ihmiset hyvät, tässä on erittäin innokas, potentiaalinen golfari. Siis hän on golfari, mutta hänellä on paljon kehittymispotentiaalia. Tämä, mitä me nyt tässä tehdään, niin on pieni osa sitä. Tämä swingin jumppaaminen Jussin kohdalla. Me aletaan opettelemaan sitä, että miten me tehdään tulosta. Kyllä. Ja nyt tästä kun jatketaan eteenpäin, niin varmasti tehdään myöskin jaksoja siitä, että minkälaisilla harjoitteilla sitä peliä kehitetään. Et
golfi ei ole vain swingiharjoittelua, Kyllä. vaan se on nimenomaan kaikkea muuta. Ja kaikille naisille siellä, niin valitettavasti Jussi on onnellisesti naimisissa. Kyllä. Ootko valmis siihen? On. Ja siis mä odotan niin kuin mielenkiinnolla sitä, että kun kausi alkaa olemaan lopuilla ja nähdään viimeiset jaksot, niin nähdään se viimeisessä jaksossa, että onko tapahtunut kehitystä, Niin. että onko se edelleen se sama, niin kuin, no ei se nyt ole kupissa. Niin, ja me ollaan sovittu Jussin kanssa, että mä saan olla umpirehellinen, Kyllä. niin mä tuun myöskin vaatimaan sitten. Että sit jos Kyllä. se sekoilu alkaa, niin mä sitten puutun siihen saman tien. Pidetään tästä kiinni. Yes. Painakaa nappulaa ja tilatkaa ja poikien videot on varmaan vielä parempia. Pikku tommonen. En mä oo niin hyvä. Mä haluan osata kaikki lyönnit tavallaan.